Voi rähänä. Siellähän sataa lunta. Pitääköhän meidän jäädä vaan sisälle tekemään mokkapaloja? Ne olis aika hyviä. Nam nam nam. Siinä menee kuulkaa mokkapaloja uuniin. Sitten ei muuta kuin uuniluukku kiinni. Jätetään se kypsymään ja mennään välillä vähän turpohommiin. No niin, ei muuta kuin sadetta kohti. Onkos muilla sateisia, lumisia, talvisia harrastuksia? Mulla on jäärata autoilu harrastuksena, mutta ei oikeastaan muuta pahemmin. Voi jestas vieköön, täällä on ressukka Oppeli aivan lumessa. Mitenköhän me selvitään tästä tänään? Käydähän mieluummin katsomassa tuolla sisällä yksi juttu ensiksi. Alkuperäinen ajatus oli laittaa tämä turpoahdin tuonne korsaan. No joo, tämä turpoahdin on muuttuva kurkkunen, tämä mikään muuttuva kurkkunen on kuin muuttuva siipinen ahdin. Elikkä tämä pakopuoli muuttuu. Mutta nyt tehdäänkin sitten niin, että me otetaan tämä turpoahdin sivuun ja laitetaan tämä kissa sinne turpoahtimeksi. Tadaa! Mä hommasin toisen turpoahtimen. Vaikka tämä näyttää ulkomitoltansa pienemmältä kuin tuo, niin se ei pidä ihan paikkaansa, että se olisi. Vaan kuten esimerkiksi tuosta pakopesästä voi huomata, pakokanavasta voi huomata, niin tämä on kyllä itse asiassa virtaavampi ahdin tämä kuin tämä. Ainakin jos näitä kanavia ajattelua, että niitä vertaa, niin tämä on pienempi kuin tämä. Mutta se, minkä takia mä tämän hommasin, ihi turpon karretin tilalle. Tämä on huomattavasti paljon yksinkertaisempi, eli siinä on ainoastaan öljylinjat tässä ja aivan tavallinen hukkaportti. Eli huomattavasti pienempi mahdollisuus mennä aivan sytehen tämä homma. Ja tämä on ihan täysin kondiksessa. Yes. Mulla on nyt aikomus valmistaa sitten itse se putki tästä tuonne turpolle. Ei kun tämä on turpo. Siis pakosarjasta turpolle. Ja mä käytän nyt sellaista ohuehkoa laippaa. Mä suosittelen heti, että käyttäkää semmoista, mä en oo tätä mitannut kuinka vahvaa tämä on, mutta käyttäkää sellaista sentin vahvaa laippaa, jos vaan mahdollista. Se kestää huomattavasti paremmin sitten rasitusta. Mutta mä käytän hieman ohuempaa laippaa, ja jos se menee sureksi, niin saan syyttää ainoastaan itseäni, ja teen sitten itse uusiksi. Mä oon tuohon nyt löytänyt sitten, kumminkin sellaista käyrämateriaalia, oikein hyvä, niin katsotaan minkälainen siitä tuloo. Putken vahvuus en muista, mutta aika lailla mukavan vahvaa se on, että pitäisi hyvin kyllä kestää tuossa. Mutta katsotaan, jos mä saisin sen vaan huomiseksi, sen putkihommelin tähän käsittelyyn, niin päästään sitä tekemään nippuun. Mutta käydään katsomassa, mihinkä kohtaan mä oon vähän suunnitellut tuota turpoa ja mitä mieltä ootta siitä. Sanokaa sitten vaan rohkeasti. Nyt kuule nappula varovan, että sä telo itseäsi. Ensinnäkin pahoittelut älyttömän paljon siitä, että täällä on pimeää, täällä sataa vettä, niin tuo mun, kun lunta, niin tää mun halogeenivalo ei kestä tuossa lumisateessa, mutta me tehdään nyt semmonen juttu, että saattaa sanoa mielipidettä, kun mä suunnittelin tätä turpoa suurin piirtein tähän kohdalle.
suurin piirtein näille kohdille, niin mitä mieltä ootta? Mitä mieltä ootta tästä? Silloin tuo välijärjettömälle tuleva putki tuloa tuohon kohtaan, se on vähän oudosti. Siitä joutuisi tekemään jonkinnäköisen käännöksen sitten kyllä. Ellei mä sitten laittaisi sitä näin. Olisiko se niinku asiallisemman näköinen? Näin mä joutuisin siihen jonkun klunssin tekemään sitten. Ja sitten tästä sinne ahtoputkelle. Siis tuolle välijähdyttimelle tästä putki. Olisiko se asento niinku tällainen? Omaa niinku mieltä miellyttäisi tällainen, mutta tuo pakopuoli. Tämä pakopuoli tulisi sitten niinku tänne taaksepäin, että tää tulee vähän huonohon paikkahan tähän, mutta ellei mä sitten laittaisi sitä niinku vähän lähemmäksi tähän jäädyttäjää, että jos sen laittaisi näin, niin sitten ei tarvitsisi kuin leikata tuosta konepellistä pieni pala pois ja pitäisikö siihen tehdä sitten joku ihmetöttely tuohon. Niin. Miten on? Ja no, toivottavasti on saattanut jotakin hahmotelmaa tästä. Täällä korson sisällä nyt ei ainakaan näe yhtään mitään. Mutta koitetaan nyt katsoa. Eli tänne tarvittaisiin kans mielipidettä. Mihinkä kohtahan tuo ahtopainemittari pitäisi iskiä. Mä meinasin sellaista, että mä olisin tuonut sen tuolta tulipellistä läpitte putken ja iskenyt sen tuohon nuo vaan. Iskenyt sen niinku tähän näin vaan tellingillä. Mutta jos on joku muu hyvä ehdotus ja ehdottomasti sellainen nestepainemittari, niin elikkä nestepainemittari tuolta letkulla tuohon nuon. Olisiko se kova sana? Huomenna nähdään laippahommien tiimoilta. Älä unohda tätä. Hei hei!